One one ja one. Two one ja two. Two one ja two. Three one ja three. Three one ja three. Four one ja four. Four one ja four. Five one ja five. Five one ja five. Six one ja six. Six one ja six. Seven one ja seven. Seven one ja seven. Eight one ja eight. Eight one ja eight. Nine one ja nine. Nine one ja nine. Ten one ja ten. Ten one ja ten. Two one ja two. Two one ja two. Two ja four. Two ja four. Two three ja six. Two three ja six. Two four ja eight. Two four ja eight. Two five ja ten. Two five ja ten. Two six ja twelve. Two six ja twelve. Two seven ja fourteen. Two seven ja fourteen. Two eight ja sixteen. Two eight ja sixteen. Two nine ja eighteen. Two nine ja eighteen. Two ten ja twenty. Two ten ja twenty. Three one ja three. Three one ja three. Three two ja six. Three two ja six. Three three ja nine. Three three ja nine. Three four ja twelve. Three four ja twelve. Three five ja 15. Three five ja 15. Three six ja 18. Three six ja 18. Three seven ja 21. Three seven ja 21. Three eight ja 24. Three eight ja 24. Three nine ja 26. Three nine ja 27. Three nine ja 27. Three nine ja 27. Three ten ja 30. Three ten ja 30. Four one ja four. Four one ja four. Four two ja eight. Four two ja eight. Four three ja 12. Four three ja 12. Four four ja 16. Four four ja 16. Four five ja 20. Four five ja 20. Four six ja 24. Four six ja 24. Four seven ja 28. Four seven ja 28. Four eight ja 32. Four eight ja 32. Four nine ja 36. Four nine ja 36. Four ten ja 40. Four ten ja 40. Five one ja five. Five one ja five. Five two ja ten. Five two ja ten. Five three ja 15. Five three ja 15. Five four ja 20. Five four ja 20. Five five ja 25. Five five ja 25. Five six ja 30. Five six ja 30. 5 7 ja 35. 5 7 ja 35. 5 8 ja 40. 5 8 ja 40. 5 9 ja 45. 5 10 ja 50. 5 10 ja 50.